No niin, ja tervetuloa tänne Half-Life 2 maailmaan taas. Tälle ei tänään vähän sen näin. Joo, viime kerran päästiin tuolta noin tänne päin näin päin. Nätisti kikkailtiin Tontun kanssa tälleen. Niin siellä on niitä isoja örkkejä, pari kappaletta, ja tuikattiin turpaa ihan täysin. Ja tänään mennään eteenpäin. Oh yeah, tänne näin. Katsotaan mitä täällä löytyy. Tää on hienoa tämmöstä grafiittitaihdetta melkein, ei se ollu. Ei ollu, kuulkaa. Mennään tänne. Aha, sehän rupes lataa. Sehän on kahvitauko silloin. Ai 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 ai. Okra pokra. Sieltä se hyppäs vaan, kun mikäkin trapezitaiteilija hyppäs taas tuus. Kaa juttu. Saatiin ase. Hui heitto! Tonttu lähti kuin ohjus. Tonttuhan tulee mukaan. Oh god! Oh god! Mitä siellä on? Oh god! Oh yeah! Headcrabs have had their way with both parties. Kuku! Tonttu tuli takaa. Joo, mitä sitten? Siinä jätkähän palasena tuo. Pitäis mennä alas, minne pistetään toi kiittoi noin. Hey look, out on that bridge. I think I see the car you were talking about. Joo. Ei perse. Pitäks me lähteä autolla eleen? It appears he attempted an escape, but made it no farther than the abyss. Well, if they got it over there, maybe we can jump it back to this side. Fuck. Mie on nyt tontuja tästä, hei muja. Hei, I'm feeling a lot better. That condition will not last long if you plunge into the toxins below. We would do well to lend our protection from above while Freeman scoops deposits in the pit. This mounted gun may prove useful. Joo. Piu. Pitäks mummekään mennä tänne näin? Saattana. The gun would appear to be powerless. Go Freeman. Perskele, mihin mä nyt on tontujeta? Gordon, I guess it's all up to you. Pääsinkö mä tänne takaisin vielä? Jos te jätte tänne näin, perskele jos tää tonttu nyt hävii. Jos mä tuon auton ajan tossa tohon noin. Siit päästään tänne ylös kyllä vaan. Tuolla on tollanen. Totta noin. Nimittäin jos mä tän otan mukaan ja mun pitää ajatella autoon, niin se voi olla aivan jännä ton jututun tontunkaan. Minä jätän sen nyt tohon, et saatana kaadu. Noni, siinä pysyy. Ei perskele. Tää haulikko käteen, miksi mulla on tommonen tossa näin. Oh fuck. Missä mun pitää mennä? Mitä peristä? Se ei se maakin. Ei hitto, mä aivasta kato. Ei pyrsy. Pyrsy! What? Hetkinen. Ovi ei aukee. Tonne noin, niin. Tunnu missään hypätä alas. Mennään tänne. Mikä toi on? It is beer. Ja nuudelipaketti on siinä ollut. Joo, mihinkä sitten? Tonne! Joo. Oh fuck, täällä on hirveä jätkä! Haulikon naamaa vaan. Hui, älä juttu. Menolippu helvettiin! Kuoliksit kaikki? Perse, älä hypissä kuua. Siihen jäi leijalle.
Aika leija jätkä. Tai örkki, mikä tän onkaan. Hehe. Pip pip. Ei voi auke. Noni. Sitten vaan tänne näin. Häin, kun luukku tippu naamalle. Älähän nyt hypi. Miksi toi toinen kuoli? Nos kyllä saas hyvän hatun tehty. Terve. Joo, vähän siisti. Loppu haulikon panoks tähän ihketä. Ei pylly. Hei, älä vie mun laatikko. No, sinne meni. Kattoko tää? Hehehe. Sinne menee. Oh fuck. Se tuli suihku. Kummonen. Mitäs kaikkea täällä on? Mä siellä on tommonen pohjaton kuilu. Kuilutun pohja. Mitä? Hitto kun ei haulikon paukkuja. Juman juikeli, siellä on lisännyt mörköä. Syökähän tosta vähän. Rautaisannos. Oh fuck! Ei se räjähtänyt. Mä oon muin ohi. Sillä lailla. Tos mennään. Ei oo niitä yhtään. Oh no! Tule vaan tänne näy. Siihen kösähti. Tuli kebappi siitä kaverista. Oi, sieltä tuli toinenkin kaveri. Sinne kösähti. Ai, mitä tää halailee ovea? Oi, sä oot niin kiva. No, pysy vaan siellä. Oh fuck. Pysy paloilas. Paloilas. Se on nyt ihan paloina. Ootsä elossa? Onhan se elossa. Ootsäkin? Hei, odota vähän. Sinne niin. Ui vitsi, saatiin haulikkoon tykityspaukkuja. Sehän näköjään latautui ihan itsestäkin. Kuka tää riehuu? Tuu sieltä saatana! Jysä tässä on naama. Tupla latinki. Suukka oli auki. Mä en ui periskele. Älä minua ammuskele. Voisko ampu noin? Voisko kova? Ammu se, kiitos. Sillä lailla. Ammu se laatikko. Oh fuck. Oh fuck. Kiitos. Onks niitä lisää? No onhan niitä. Voi muumio! Voisko ampua toi örki? En minä nyt yhiti pysytkiri. Sillä lailla. Siellä on vielä yksi. Tässä on liekki. No ei vai. Meni piilo. Siellä se kökki. On mun jalkasta. Irtosko jalka? Mikä sitten? Rantone alas. Ees pidä mennä, mitä hittoa? Tämä pitää pistää päälle. Joo. Tulukee vaan. Mä sieltä tulee yksi hunkki vaan. Siinä on siistii. Oh no! Sitten on lisää. No, vedetään kahvi vähän näissä välissä. Ai.
Tää on vähän lämmin. Voi perskele, kun se tulee. Ei perse. Ah, siellä on räjähdyspaukku. Mistä tästä toi pois päältä? Joko täällä on turvallista? Onhan täällä aika. Hui seitan. Urpo! Waits. Urpo ja Turpo. Mitä täällä on? Mä halusin noin. Kiitos, en lautatori. Toon, mä sain sitä. Hehehe. Hillo. Kauppa. Joka me päästäis autolle? Ei perskele. Jätkä on vedetty siivuiksi. Mistä tulee jengi? Ah, minkä se lensä? Onks tää mitä? Onhan tää ase. Shit! No, otetaan tää mukaan mennä ylös. Oh no. Oh fuck, tuolla on tommonen örkki. Mistäs mä pääsen tonne alas? Jostain reiästä, tosta noin. Ammuhan sinne nyt. Hirveesti on reikiä, mutta et pysty ampukkuun. Noni, anna paukku. Ei minä viitti. No vähän se ampuu sen. Piu piu. Flapam! Ha? Oos muuten kuollu. Ei saa, että heitä granaatti sinne. Mikähän toi on? Mulla paukattako? No. Ihan hilloks meni. Terve sullekin, saatana. Siihen kuole. No. Yks runkkari on vielä se. Onks mun mitään siistiä aset? Ei, no en mä näköjään tarvii se. Onks se elos? Jossain yks vielä. Missä se siihen se? Onks toi? Ei. No, katsotaan. Oh fuck. Jee, tulee niin! Oh fuck! Räjähti! Oho, no niin, nyt tuli Commodon päivitysilmoitus. Joo, ihan hyvä. Ajaa, kiitti! Bring him out! En minä nyt jaksas. Onks sun granaatti? Oho, sulla! Sulla ei oo näköjään. No olisin näköjään. Mut ei, kattokaa sitä. Fläbä! Lähti jätkä ihan täysiin. Minkä se meni? Tossa noin. Tsiikatkaa. Tuplat. Kuvio. Tommos niinku, ei kelluntaa vaan. Palautus, tai saatana. Sinne lähti. Joo, älä huijo kuule. Tuolla on noit lisää. Kuka on seuraava? Ei uskalla tulla. Mutta kestävä lasi. What the fuck was that? No niin! Ottakaa hetki! Ihan sekunti! Metsä tossa palasiks. Meni se vähän se. Ota hetki. Yhdistän. Nohoi! Sinne lösähti. Mistäs mä nyt saan sen? Tosta noin. Tjup! Ja noin, kivasti meni sinne niin. Sinä oot siinä nyt. Mihin se nyt meni? Siinä niin. Vedetään naama irti. Ei se vedetty. Moro. Haluatko lauda? Ei halunnut. Mikä se oli? Tosta noin. Sieltä tulee jätkä. Hei, et ois ampunut. Mulla oli sinne ylläri pylläri.
Sieltä tulee. Ah! Väisti! Aikamoinen mökki. Mökki-ökki. Joo. Jokaisen ökin sisällä on mökki. Ei se haittaa. Mihinkä se lensi nyt? Lähti karkuun. Ei tykännyt, kun juteltiin sille. Nyt se tulee. Nyt vedetään triplat. Ei se vedetä. No, tähän noin. Vieläks tää oli jengi? Ei oo. Kaikki lähti karkuun. No, patterit loppu. Vähän on nyt pimeätä. Pitää mennä täältä selkeästi. Kuka siellä? No niin! Sieltä yritettiin tulla. Ette vie mun saatana terää. Plöts. Tuo on haulikon paukkuja. Mikä se terälensä? Tuolla se on. Tuo on ihan selkeästi elos. Ei oo enää. Mikäs sitten? No, pitää hyppiä. Top tölkki. No. Noin. Kai meidän pitää tänne sitten mennä. Joo. Miitto juttu sieltä tultiin vaan. Hyvin kestää. Miten mä hyppään tonne ylös? Ei petskele. Haa, joo, toi pitäis saada ylös. Saaskohan tosta hypättyä? Kikkahypyn. Saa ihan siitä, saatana, mitään järkeä kahvi. Oh yeah. Mennään tänne. Kyllä aika MNG. Mikä? MLG. Semmonen. Tässä haulikko käteen. Salaja tulee ukko täältä. Se on lintu. Missä se meidän lauta-auto on tuolla yläkerrassa? Lauta-auto. Nyt tulee lataus, kattokaa. Mennään ostamaan. Ei tullu. Ei perse. Hullu musiikki tuli oikein. Siihen vaan. Hui seitan. Meni rikki. Hei, ota tossa vähän tommosta. On mukavaa. No sehän on siisti. En mä sit tarvi tämmösiä, saatana. Haluisitko muuja ampua ton örkin tosta? Jumakkauta, et ampunu! Se tulee lisää, hei. Ai perse! Ammu nyt! No ei ammu. Joo, oh, terve sullekin. En tarvi ranaatte. Hei muija nyt saatana. Ammu. Ihan rohkeasti vaan. Nehän vaan niinku syntyy tuolta. No ota tommonen. Minä menen nyt tänne. Oh, joo terve, kiva juttu. Se jää tulla. Ei haittaa. Hui seitan sin ukka. No et vittinyt kuolla. No mun on hyvä. Joo. Mitäs me saadaan tätä? Ui perissä, ranaatte. Oh shit. Miksi tuolla on niin paljon hirveästi ökkä? No sepä siisti. Oh, siellä on tommonen ökki. Oho!
Pitäisikö mä käydä hakemaan lisää niitä paukkuja nyt tuota? Kaikki granaatit meni siihen. Tykkää yhtään nyt. En jaksa. Palapalapaluu. Mennä syppää yli. Missäs mun juttu on tossa? Ottakaa sekunti! Perskeleen muija nyt saatana teitä. On juttuja sieltä, mä kuolen. Sinne räjätään. Hei! Minä menen nyt tänne näin. Ammuskelessä niitä. Jos siltä tuntuu. Ei, seitan. Täällä ne vaan viereen köyhän istuskelee. Siihen kösäti. No. Kyllä se jotain tekee. Pertti tuplalaatinkillä. Siinä ne niin on jo niin. Brokeback Mountain. Vai mikä se oli? Joo. Totta noin, tuolla on tommonen. No, mennään auton kattoon. Mä nyt vähän mietityttä, että... Ei, perse. Miten mä saan sen tontun tuolta? Oh fuck. Tota, joo. Jätään tää tähän näin. Tää on hirveen pitkä jo 22 minuuttia. Katsotaan ensi vuonna kun jaksossa, että miten päästään tuolla auton hyppää tuonne toiselle puolelle ja saadaanko tonttu jotenkin mukaan. Jotenkin mukaan, joo. Mut hei. Nähdään siellä päin näinpä. Moro moro.